Moro! Olen Tampereen yliopiston tietojenkäsittelytieteen professori Tomi Janhunen. Aloitin tehtävässäni vuoden 2019 alusta ensin osa-aikaisesti, mutta tätä nykyään työskentelen jo kokopäiväisenä. Koulutukseltani olen tekniikan tohtori ja tutkintoni ovat yleisesti ottaen tietotekniikan alueelta. Uravalintaani vaikuttivat aikoinaan peruskoulun yläasteella alkanut ohjelmointiharrastus sekä kiinnostus matematiikkaan. Nämä ovat edelleen keskeisiä aiheita nykyisessä professorin tehtävässäni, kuten jäljempänä käy ilmi. Millaisia asioita sitten olen päätynyt tutkimaan? Tutkimusalani on tietojenkäsittelytiede, tieteenala, jossa mielenkiinnon kohteena ovat mitä erilaisemmat tietokoneisiin, tiedonsiirtoon sekä tietotekniikkaan liittyvät asiat ja ilmiöt. Tietotekniikkaa hyödynnetään nykyisin niin kokonaisvaltaisesti, että tietojen käsittelyllä on jokin rooli lähes alalla kuin alalla. Tosin rooli voi vaihdella paljonkin. Joskus se tarkoittaa vaikkapa vain alustaa muistiinpanoille tai kommunikaatiolle. Toisinaan tietotekninen ratkaisu tuo mukanaan jonkin olennaisen lisäarvon, mitä ei ole ollut mahdollista saavuttaa perinteisin menetelmin. Meneillään olevan digitaalisen murroksen myötä tietotekniikan merkitys arkielämässämme korostuu entisestään, kun moneen reaalimaailman asiaan alkaa liittyä digitaalisia vastineita. Sosiaalinen media on mullistanut ihmisten välistä kanssakäymistä ja erilaiset älysovellukset ohjaavat toimintaamme kasvavassa määrin. Tietokoneiden suorituskyvyn nousu, tehostuva tiedonsiirto ja mitä erilaisimmat oheislaitteet ovat tehneet aivan uudenlaisia sovelluksia mahdollisiksi. Näiden kehityskulkujen vuoksi tietojenkäsittelytiede on yhä monipuolistunut, kun eri sovellusalueiden erityispiirteitä ja tarpeita on nostettu tarkasteluun tietojen käsittelyn näkökulmasta. Olen jo pitkään ollut kiinnostunut tietojen käsittelyn teoriasta, missä liikutaan tavallaan tietojen käsittelyn ja matematiikan välimaastossa. Tähän liittyen olen tutkinut erityisesti logiikan ja automaattisen päättelyn tehokkaita toteutustapoja ja sovelluksia. Päättelykykyä voidaan pitää keskeisenä osana älykkyyttä, ja tästä näkökulmasta tutkimusaiheeni ovat liittyneet myös tekoälyn tutkimuskenttään. Omalta osaltani keskiössä on ollut tietämyksen esittäminen erilaisten loogisten notaatioiden avulla sekä tältä pohjalta tapahtuva automaattinen päättely. Laaditaan siis algoritmeja, jotka suorittavat loogista päättelyä. Olen erityisesti kiinnostunut sääntöpohjaisesta lähestymistavasta, mikä tunnetaan historiallisesti myös logiikkaohjelmointina, mukaan lukien sen sovellutukset ja toteutustekniikat. Tyypillisenä älykkäänä sovellutuksena sääntöpohjaiselle lähestymistavalle on ongelmanratkaisu. Tämä nousee erityisesti esille ongelmissa, jotka edellyttävät jonkin ei-triviaalin päättelytehtävän suorittamista, kun käytettävissä on ongelmaan liittyvät lähtötiedot tai jalostetummin tietämys. Joskus tämä tarkoittaa yksinkertaisesti ongelmanratkaisujen kuvaamista sääntöjen avulla ja ratkaisujen hakemista erityisten työkalujen avulla. Esimerkkeinä tällaisista haastavista päättelytehtävistä voisi olla erilaisten aikataulujen laatiminen asetelmissa, joissa joudutaan ottamaan huomioon monimutkaisia resursseihin liittyviä rajoitteita. Kysymyksessä voisi olla vaikkapa junien aikataulutus, jossa otetaan huomioon niin rataosuuksien rajallinen kapasiteetti, henkilökunnan saatavuus kuin arviot matkustajarahtimääristäkin. Osa näistä tiedoista on niin sanottua hiljaista tietoa, jonka selvittäminen ja ylöskirjaaminen vaatii erityistä huomiota. Muussa tapauksessa ongelmanratkaisujen hyödyntäminen vaikeutuu. Toisena esimerkkinä voisivat olla robotiikkaan ja tekoälyyn liittyvät suunnitteluongelmat. Tyypillisenä tavoitteena on löytää robotille tai agentille sekvenssitoimintoja, joiden suorittaminen johtaa annetun tavoitteen saavuttamiseen.
Kysymyksessä voisi olla vaikkapa tavaroiden noutaminen automatisoidusta varastosta tai lastin purkaminen avaruussukkulasta. Koska toimintojen onnistumiseen liittyy usein epävarmuutta tai niitä joudutaan suorittamaan puutteellisten tietojen, vaikkapa epätarkkojen sensorihavaintojen pohjalta, suunnitelmien päivittäminen voi olla tarpeen tai niitä voidaan myös laatia vikasietoisiksi, ajatellen yksittäisten toimintojen mahdollista epäonnistumista. Suunnitelmia tarvitaan rationaaliseen toimintaan päätöksenteon tueksi, mutta niiden reaaliaikainen laatiminen ja ylläpito voi olla erittäin haastavaa. Tässä siis pari edustavaa esimerkkiä, mutta näiden ohella voisi mainita myös järjestelmien vianetsinnän ja testaamisen, tuotteiden räätälöinnin asiakkaan tarpeisiin tai erilaisten suositusten tekemisen käyttäjähistorian perusteella. Näissä kaikissa sovellusongelmissa on yhteisiä piirteitä, joita voidaan hyödyntää menetelmä- ja työkalukehityksessä. Yhtenä tutkimusalueeni perustavoitteena onkin pystyä ratkaisemaan samankaltaisia ongelmia mahdollisimman tehokkaasti ja varsin systemaattisella tavalla. Esittämällä tarvittava tietämys ja hakemalla sen pohjalta ongelmille ratkaisuja. Useisiin sovellusongelmiin liittyy ratkaisujen hakemisen ohella myös tarve optimoida ratkaisuja. Tällöin kysymyksessä ovat optimointiongelmat ja käytettävät optimointikriteerit ovat luonnollisesti sovelluskohtaisia. Tavoitteena voisi olla vaikkapa suorituskyvyn optimointi, kustannusten minimointi tai vielä kokonaisvaltaisemmin odotettavissa olevan hyödyn maksimointi. Tyypillisesti optimointi vaatii enemmän laskentaresursseja verrattuna vastaavan ongelman ratkaisemiseen ilman erityistä hyvyyskriteeriä. Onneksi monissa sovellusongelmissa voidaan jo hyödyntää väliaikaisiakin tai sanotaanko riittävän hyviä ratkaisuja, jos käytettävissä on rajallisesti aikaa tai rajalliset laskentaresurssit. Ajattelin seuraavaksi keskittyä tässä juhlaesitelmässä 2 asiaan. Kerron ensin hieman tarkemmin, miten sääntöpohjainen lähestymistapa sijoittuu tekoälyn kenttään. Lopuksi pohdin hieman, millaisena näen tietojen käsittelytieteen ja oman erityisosaamisalueeni kehityksen jatkossa. Älykkyyden määritelmä on sen verran moniulotteinen, että siitä voisi pitää luennon jos toisenkin. Oman tutkimukseni kannalta olen pitänyt riittävänä näkemystä, että kysymyksessä on mukautuva ongelmanratkaisukyky. Mukautuvuudella tarkoitan tässä kykyä muunteluun sekä vaihtoehtoisten ratkaisumallien hakemiseen, jos ja kun normaali lähestymistapa osoittautuu riittämättömäksi. Loogiselle päättelykyvylle on tässäkin nähtävissä oma roolinsa. Jos on älyn määritteleminen vaikeaa, samaa voidaan todeta myös tekoälystä. Vaikka tekoälyä on tutkittu systemaattisesti jo 50-luvulta lähtien, viimeisten 10 vuoden aikana on koettu uusi kultakausi, missä älykkäiden sovellusten rakentamisessa on otettu merkittäviä edistysaskeleita. Keskiössä ovat olleet koneoppiminen ja tiedon louhinta, jotka osaltaan heijastavat käytettävissä olevan datan määrän huimaa kasvua ja toisaalta mahdollisuuksia käsitellä kertaluokaltaan ennennäkemättömiä tietomääriä. Täytyy kuitenkin muistaa, että nämä mainitut osa-alueet ovat vain osa tekoälyn tutkimukseen ja menetelmiin liittyvästä kirjosta. Tästä on helppo vakuuttua tutustumalla tekoälyn pääkonferenssien tematiikkaan. Koneoppiminen sopii erityisen hyvin sovelluksiin, joissa mallinnettavaa ilmiötä ei tunneta vielä riittävän hyvin tai ratkaisulta haetaan sopeutumiskykyä tai joustavuutta asetelmissa, joissa on paljon epävarmuutta. Lopputuloksena opitut mallit voivat toimia hämmästyttävän hyvin, vaikka niihin sisältyy mahdollisuus virheisiin. Tässä mielessä ollaan siis hyvin lähellä vaikkapa ihmisten aisteja, jotka yhtäältä sopeutuvat mainiosti erilaisiin tilanteisiin, mutta toisaalta johtaa myös virhetulkintoihin. Kuullaan väärin tai nähdään jotain muuta kuin pitäisi.
Tekoälyn alueelta löytyy myös sovellusongelmia, joissa mallilta edellytetään erityistä tarkkuutta ja virheettömyyttä. Ratkaistavan ongelman reunaehdot tai kuvattavan järjestelmän ominaisuudet saatetaan tuntea niin hyvin, että asiantuntijavoimin voidaan laatia yksikäsitteinen malli analyysien tai johtopäätösten tekemisen tueksi. Tällainen kuvaus voi perustua sääntöpohjaiseen lähestymistapaan ja sitä voidaan tarkentaa tai laajentaa myöhemmin tarpeen mukaan. Sääntöpohjaisen lähestymistavan joustavuus tukee hyvin tällaisten muutosten tekemistä, sillä päättelyä suorittavia algoritmeja ei välttämättä tarvitsekaan muuttaa. Millaisia tekoälytekniikoita meidän tulisi sitten käyttää? En halua nähdä tätä valintaa mitenkään mustavalkoisena. Tietämyspohjainen lähestymistapa voi pohjautua sekä koneopittuihin että sääntöpohjaisiin tai muihin malleihin. Oli lähestymistapa mikä hyvänsä, mallien laatiminen sekä niihin pohjautuva ongelmanratkaisu edellyttää konkreettista työtä. Yhtäältä mallien oppiminen saattaa edellyttää suurten ja laadukkaiden opetusjoukkojen muodostamista. Yksittäisellä tutkijalla ei edes saata olla tähän mahdollisuuksia, vaan tarvitaan hyvinkin panostuksia, joihin vain suuryrityksillä on varaa ja tarvittavat resurssit. Toisaalta sääntöjen ylöskirjaaminen vaatii yhtä lailla resursseja, sekä asiantuntijuutta, henkistä pääomaa siis, että systemaattista työtä. Summa summarum, ongelmanratkaisun pohjaksi tarvittavia tietämysmalleja ei saada ilmaiseksi. Oli lähestymistapa mikä hyvänsä. Lupasin päättää tämän juhlaesitykseni katsauksella tulevaan. Digitalisaation myötä tietotekniikan sovellutukset tulevat yhä monipuolistumaan ja rikastumaan, kun teknologioita otetaan käyttöön eri aloilla. Alan koulutus on myös murroksessa, missä esimerkiksi verkkokurssien myötä ohjelmoinnista on tullut vähitellen kansalaistaito. Ohjelmointitehtävien avulla voidaankin opettaa myös muuta substanssia kuin varsinaista ohjelmointia. Tietojenkäsittelytieteelle tämä tarkoittaa yhä monitieteellisempää otetta, missä sovellusalueiden problematiikkaa nostetaan ratkottavaksi ja analysoitavaksi tietoteknisten vaatimusten näkökulmasta. Alan koulutukselliset ja työllistymisen näkymät vaikuttavat erinomaisilta, koska soveltajista ja sisällöntuottajista tuntuu olevan jatkuva ja huutava pula. Vaikka monia rutiininomaisia tehtäviä pystytään myös automatisoimaan tietoteknisin menetelmin, tämä tarkoittanee korkeintaan tehtävien sisällöllistä muutosta. Tässä kehityskulussa ihminen keskittynee loppujen lopuksi suunnitteluun, menetelmäkehitykseen sekä luomaan uusia sisältöjä. Kysymyksessä on siis pitkälti design ja toivottavasti sen leimana on usein Made in Finland. Tämän varmistamisessa Tampereen yliopistolla on oma tärkeä tehtävänsä. Uskon, että tekoälyn menetelmillä tulee olemaan tässä kehityksessä merkittävä rooli. Datamäärien jatkuva kasvu edellyttää tehokkaita menetelmiä tiedon suodattamiseen ja abstrahointiin. Menetelmien skaalautuvuutta voidaan parantaa rinnakkaista laskentakapasiteettia hyödyntämällä, mutta tämä ei ole välttämättä kovin ekologinen lähestymistapa. Voisi myös pohtia, onko konkreettisella unohtamisella jokin rooli. Voisiko dataa poistaa vähitellen ja säästää vain olennaisia tai tiivistettyjä osia? Nykyiset sovellukset ja digitaaliset palvelut tuntuvat keräävän ja hyödyntävän käyttäjätietoja kursailematta, mikä nostaa esille perusteltua huolta yksityisyyden suojaan ja turvallisuuteen liittyen. Tekoälyn hyödyntämiseen liittyy myös vääjäämättä eettisiä kysymyksiä. Voidaanko päätöksentekoa ylipäätään delegoida algoritmeille? Tähän on vaikea antaa kattavaa vastausta, mutta oletan, että päätösten perusteltavuuteen joudutaan kiinnittämään erityistä huomiota. Sekä tapauskohtaisesti tekoälyä sovellettaessa että tekoälyn menetelmiä edelleen kehitettäessä. Tekoälyn säännöstely on lähtökohtaisesti erittäin haastavaa. Jo periaatteellisella tasolla on vaikea selvittää,
hyödyntääkö jokin järjestelmä tekoälyä vai ei. Niin tai näin. Odotukseni jatkosta on, että hybridisaatio ja monitieteinen lähestymistapa nousevat keskiöön. Ratkaistavat ongelmat ovat niin monimutkaisia, ettei niitä pystytä lähestymään pelkästään yhden menetelmän puitteissa. Tästä seuraa tarvetta menetelmien väliseen integraatioon, jolloin esille nousevat yhteensopivuusasiat, tietämyksen esittämisessä käytettävät formaatit sekä standardointi. Nämä kehityskulut ovat sopusoinnussa omien tutkimuksellisten tavoitteideni kanssa. Niinpä odotan suurella mielenkiinnolla, millaiseksi tulevaisuuden tietojenkäsittely ja tekoäly muotoutuvat.